Klubi on kova joukkue. Nuoria jätkiä niin kuin meillekin, mutta kotikenttä meillä etuna. Nurmikenttä ja niillä tekonurmi kotialustana, ne on tottunut enemmän vähän siihen. Ja ne ei oikeasti pysty oketaan, eikä niin hyvin pelaa maata pitkin palloa. Meidän pitää jatkaa kovaa liikettä ja prässiä, että saa niiden pallollinen peli vähän rikki. Ja sitä kautta vähän omia vahvuuksia enemmän esiin. Että saa isketty ylhäältä kiinni ja piettyisi pallokin vähän enemmän. Ehkä nyt kahteen viime peliin verrattuna, niin ehkä vähän enemmän otetaan puolustamaan kuitenkin. Kova joukkue on vastassa kyllä. No voitto ottaa kotiin nyt samanlaisella pelillä, mitä nämä kaksi viime peliäkin, että kova prässi ylhäältä heti kiinni ja ei anneta pallolliset tilaa ja liikutaan yhtenäisenä porukkana ja pidetään linne tiiviinä ja kannustaa toisia ja olla aggressiivisia. Sillä pitäisi saada voitto kotiin.